Katariina, mitä tehtäis? Yleensä uudet kamat tekee aina heti jotain kivaa. No, en mä nyt oikein tiedä. Lähettäisikö vaikka kaupungille? No, kai se käy. Mennään. Hei, oota nyt. Ei tosta vaan voi lähteä kaupungille. Miksei muka voi? No siksi, koska ei ole laittautunut. Miksi meidän pitäisi laittautua? No siksi, että me näytettäis ihguilta siellä. Ai jaa, no mä menen odottaa takapihalle. Sano sit, kun oot valmis. No joo. Tyhmä hoputtaja. No niin. Sitten mietitään, mitäs mä laittaisin. Mulla on vähän kaikenlaista kamaa täällä näköjään. Kerääntynyt vuosien varrella. Tää on ihku. Tän mä laitan. Patsut, mikä tässä on? Oh my god, tää on ihan sikamagee. Tää mun on pakko saada. Oh my god, siis tää on niin ihku. Oikeesti mä siis voit ymmärtää, mistä mä oon saanut näin hienon jutskan. Ok, sitten mä otan täältä tää laukku. Ja sitten mä otan mitä mä nyt täältä oh my god, mä en keksi mitään. Otetaan nyt vaikka tosta tää. Ärsyttävää, tai ei sovi tähän mun jutskaan. Pitää ottaa se pois ja laittaa tilalle joku muu. Mikäköhän sopis siihen hyvin. Hei, nyt mä tiedän. Tää sopii ihan täydellisesti. Ja pois. Laitetaanpas nyt ne tästä. Oh yeah. Ihku. Oh yeah. Kestääkö sulla vielä kauhean pitkään? Katariina? Missä oot? Ihan sama. Mä tuun ihan just. Mulla menee ehkä vielä joku 10 minsaa. 10 minsaa? Anteeksi kuinka? Mä en kyllä oota niin kauan. Mikä siinä voi niin kauan kestää? No, laittautuminen ehkäpä. Okei, mut no, ihan sama. Näin. Mut hei, sä et voi lähteä tollasena, jos mä oon tän näköinen. Mä oon niin ihku. Mut pitäisikö munkin sit laittautua? No joo. Ota vaikka mun vaatteista jotain. No, ota jo. Joo, älä hoputa mua. Saaks mä sit ottaa nää lasit? Ne on ihan sika-ihkut. Niitä mä haluan tässä. Saaks mä sitten ottaa tän? Ei se on uniikki tuote, sitäkään sä et saa, se on niin ihku. No, saaks mä sitten tän? Ei, sekin on niin cool, että et sä saa sitä. No, saaks mä sitten tän? Se ei näytä hyvältä sun päällä. Ahaa, no, edes nää sitten. No, tätä sä et saa. Tuon rusetin sä voit ottaa, se ei oo niin cool. Aha. Pitäisikö mun siis näyttää coolilta vai ei? No, sellaiselta keskiverto coolilta, siinä se on hyvä. Tää tähän. No niin, let's go! Sulla meni ihan sikakauan valmistautua. Anteeksi vaan, mut säkin valmistauduit tässä välissä, niin mulle ei oo yksistään mennyt kauan. Jaha, no seli, mennään jo. Mä menen täältä takapihan kautta. Hei, oota nyt, et sä sieltä voi mennä. Se on tosi likasta ja mun vaatteet sotkentuu siellä. No anteeksi ihan hirveesti. Mistä meidän sit pitää mennä? Jonkun punamaton päältäkö? No, harmi kun sellaista ei oo, se olisi muuten hyvä idea. No, millä samaa mennään nyt täältä etuovesta? Joo.